Terve. Pitkästä aikaa teen videoa. Varmaan viimeksi pari kuukautta sitten tehnyt tämmöisen vlogivideon. Ja olen vähän ehkä vältellyt myös niin kuin tekemästä videoa, koska on lähiaikoina ollut vähän semmosia vaikeita aikoja, että on ollut niin pimeetä tää talvi, ja sitten kun itellä ei oikein oo ollut semmosia työkaluja ehkä tietysti mielessä selviytyä semmosesta niin sanotusta arjesta niin kuin semmosella vauhdilla, missä tämä yhteiskunta välillä menee, niin mä oon joutunut silleen tekemään semmosia itselle aika niinku semmosia ominaisia ratkaisuja, että mihin ehkä aikaisemmin on niinku puolustusmekanismina päätynyt. Niin nyt sitten on niin kuin tavallaan, kun on aikuinen, ainakin aikuisiässä ja vähän aikuisempi kuin ehkä joskus 10 vuotta sitten vaikka, tai niin silleen sitten tavallaan se aikuisuus tai se aikuisikä tuo mukanaan semmoisia vastuita ja myös valtuuksia ja ehkä tietynlaisia päätösvaltuuksia niin kuin itse päättää niistä rajoista, ja että kun ei ole niin, no sanotaan näin, että on joutunut opiskelemaan aika paljon sitä, että miten itse toimii ja niin kuin mitä tarvitsee ja näin, että nyt sit se konkreettisesti on niin kuin radikaalisti tarkoittaa sitä mun elämässä, että kun meidän yhteiskunta haluaa auttaa sillä psykologian tasolla, mikä on oikeasti ihan oikeasti tosi tärkeä osa-alue ihmisen elämässä, ymmärtää sitä psykologiaa, miten se toimii, mutta se ei niin kuin ihan riitä siinä semmoisessa ihmisen syvässä merkityksessä, millainen ihminen oikeasti alun perin on. Et me ollaan semmoisia luonnon olentoja, että me kuulutaan luontoon, ja se herättää meissä DNA:ssa semmoista merkityksen tuntua ja yhteyttä. Ja mä väitän, että niinku psykologia ei sille ihan riitä siihen. Joo, mulla loppui akku, niin otin vielä tämmösen lisävideon tähän jatkeeksi. Jäi vähän lyhyeksi. Halusin sanoa siitä, että se tosiaan psykologia on tosi kattava tämmönen niin kuin ihmisen hyvinvointiin liittyen. Jos miettii vaikka mentaliteettia tai tämmöisiä mielenterveysjuttuja, niin se on tosi iso aihealue, mikä niin kuin kattaa tosi hyvin sen mielenterveyden ja semmoisen niin kuin ne ongelmat tavallaan. Mutta mä jotenkin niin kuin haluaisin nähdä, että siitäkin voisi olla hyötyä, että nähtäisi se ihmisen elämä semmoisena merkityksellisempänä. Että totta kai niin kuin menneisyyden ymmärtäminen on tosi tärkeää ja näin. Ja se on tosi hyvä työkalu, se psykologia. Ja vaikka psykoterapia on tosi hyvä juttu. Se, mikä mun mielestä on itselle ollut semmoinen tosi oivaltava asia, on kun on
tajunnut sen, että okei, on tämmöisiä tietynlaisia ominaisuuksia itsessään. Ja ja sitten on kaikenmoisia diagnooseja, mitkä niinku mun mielestä ne diagnoosit on sitä varten, että voidaan nimetä se ongelma. Että niinku hyväksytään tavallaan. Et se on vähän semmoinen prosessi ehkä, se masentaa ja vähän ehkä harmittaa, että se on semmoisia ongelmia, että kukapa nyt ongelmista tykkäisi. Ja sitten varsinkin, kun se pitää niinku nähdä itsessään, niin se on tosi vaikeeta. Ja siihen menee pitkä aika ennen kuin ehkä voi hyväksyä, koska hyväksyminen on tosi vaikeeta. Itselleni. Se, kun mä sain tietää viime kesänä, että on tämmöisiä ADD-diagnooseja sitten niinku saanut itselleen, niin se kyllä herätti. Siinä mielessä, että asiat alkoi menemään semmoiseen niiden ongelmien kohtaamista kohti. Ja on saanut apua. Et se on niinku helpottanut kyllä asioita. Mutta se ei silti helpota niinku elämää, jos ei löydä semmoisia ratkaisuja, konkreettisia ratkaisuja. Et se psykologia on mun mielestä semmoista aika mietintä ja ajatuskeskeistä. Totta kai se on tärkeää, että ihminen saa puhua itseensä niin kuin selkeämmäksi semmoisista tilanteista, että saa niin kuin asiat liikkeelle kehossa. Ja mä itse niin kuin koen, että me ollaan aika yksinkertaisia loppupeleissä me ihmiset. Että me kaivataan semmoista ehkä just semmoista ympäristöä, missä me toimittaisiin mahdollisimman hyvin. Ja silloin asiat olisi hyvä niin kuin toimia sitten tavallaan fyysisyydenkin tasolla tietyssä mielessä niin mallikkaasti. Ja siitä olisi, niin kuin itsellä on ollut se syy, minkä takia nyt lähiaikoina on ollut tosiaan, on ollut vähän väsynyt just tämän pimeyden takia, mutta se, mikä siinä on, se, mikä ei ole toiminut konkretiassa, se, että oma arki ei toimi. Ja mä oon niinku nyt, siis tää on kyllä joka vuosi tää sama juttu, että se helmikuu on yleensä semmoista aikaa, kun vähän niinku herää siihen kevään oloon, kun alkaa aurinko paistaa lisää ja näin. Mutta niin kuin sanotaan, että viimeinen 2-3 kuukautta, mitä nyt on aikaa, no sit on 2 kuukautta, kun mä oon viimeksi tehnyt videon. Siis semmoisen vlogivideon. Niin silloin oli just keikka viime videolla ja mä olin menossa keikalle ja Turkuun. Ja nyt niin kuin mulla on ollut periaatteessa joululoma, sitä ennenkin jopa jo tuosta niin kuin joulukuun puolesta välistä, niin on ollut kyllä niin kuin tosi väsynyt. Et on ollut tosi voimat hukassa ja sillä tavoin niin kuin se arki on ollut aika semmoista lepokeskeistä. Mun mielestä niin kuin Suomessa pitäisikin olla mahdollista semmoiseen lepoon, että yhteiskunnassa niin kuin täytyisi ottaa huomioon se, että silloin kun on pimeätä, niin silloin ei välttämättä hirveästi ole voimia. Ja mulla ehkä niin kuin kovin ja hankalin kausi oli tuossa tammikuussa, että mä pidensin mun lomaa ihan niin kuin mä päätin, että mä pidin niin kuin pidennetyn loman, että mä oon niin kuin nukkunut käytännössä. Ja sitten on välillä ollut semmosia päiviä, että ei niin kuin ole nähnyt edes päivän valo ollenkaan. Ja se on sitten johtanut siihen, että tuossa tulin kipeäksi 1,5 viikkoa sitten. Ja nyt tavallaan tällä hetkellä mun olo on aika voimaton. Että fysiikka tavallaan on tosi väsynyt sen jäljiltä ja on tullut semmoinen niin kuin olo, että nyt on jotenkin ihanaa tavallaan, kun on käynyt siellä ihan pohjalla.
niin tuntuu, että nyt lähtee taas niin kuin käyntiin elämä. Ja se, mutta se on tosi niin kuin, se on kyllä niin kuin oikeasti just ne tunteet, mitä on mukana siinä silloin, kun sä haluut päästä takaisin johonkin rytmiin tai tämmöiseen elämän makuun, että saa niin kuin elämän ja arjen toimimaan, niin se tuntuu hyvältä, että on niin kuin sallinut itselleen sen, että on siellä tosi matalalla. Ja se on ihan uskomaton tunne, kun ottaa siihen rinnalle semmoisia ajatuksia. Että kun mä tiedän esimerkiksi, että mulla on paljon kaikkea tulossa tämmöistä niin kuin, projekteja ja tämmöisiä muutenkin paljon tekemistä, niin se vaatii kuitenkin sit ympäristöltä ja semmoiselta suunnittelulta niin sitä, että ei ota liian paljon, kun miettii näitä lähtökohtia, että on niin pimeätä, niin mä oon jo onneksi saanut tosi paljon apua siihen, että mä niin kun aion nytten päivä kerralla suunnitella mun arjen niin, että mä teen yhden asian päivässä. Ja se vaatii semmoista niin kuin just rajanvetoa, mitä tuossa alkuvideossa sanoin. Että mulla on niin kuin valtuudet itse päättää, miten mä mun elämää elän. Ja mä aion nyt laittaa semmoisen rajan, että mä en tee kuin yhden asian päivässä. Ja asialla, mikä se asia on, niin mä tarkoitan ehkä semmoista niin kuin, siis ihan joku tämmöinen tehtävä, vaikka koulutehtävä tai sitten joku vaikka tapaaminen ihmisen kanssa, tämmöisen tuki. Mulla on esimerkiksi ADD-tukihenkilö on itsellä, että kenen kanssa jutellaan ihan arkisista jutuista. Ja sitten on nyt vielä kaiken lisäksi, aloitin tämmöisen kuntoutuksen, mikä on vähän niin kuin tämmöistä mentaaliharjoittelua ja semmoista niin kuin elämän positiivisuuden etsimistä, jos näin voisi sanoa. Kuitenkin perustuu siihen positiivisuuteen, niin se on niin kuin mielenkiintoista nyt aikaa ja se, kun on tommosia prosesseja, niin kuin vaikka, että puhuu jostain omista ajatusmalleista, niin se vie tosi paljon aikaa prosessoida välillä pelkästään, että se on vähän niin kuin kävi salilla, mutta tavallaan sä teet sen mentaalitreenaamisella, että mutta se on niin kuin tavallaan pistänyt miettiä sitä just, että mihin on niin kuin voimavaroja ja just se hyväksyminen, se lähtökohdan hyväksyminen ja se niin kuin tämän hetkisen tilanteen niin kuin hyväksyminen, että miten se asia menee nyt, niin ei voi niin kuin liikaa tavallaan niin kuin aluksi tehdä, että mulla on niin kuin esimerkiksi koulun kanssa. Siis mulla on paljon koulutehtäviä ja mä näen nyt sen, että kun mä oon just ollut kipeä myös, niin ei tässä niinku voi tehdä mitään hirveän ihmeellisiä tällä hetkellä. Et se lepokin on niinku tärkeä vähän niinku suunnitella mukaan siihen arkeen ja mä nyt tajun sen, että tää on niinku opettanut aika ankaralla tavalla tää viimeinen pari kuukautta tai mitä tässä nyt on ollut, ehkä jopa 3 kuukautta, kun on ollut niinku elämän rytmi aika sekaisin, niin halusin vaan sanoa sen, että siinä ei niin kuin psykologia hirveästi auta. Että siihen tarvii just semmoista jotain niin kuin vielä syvempää. Et puhutaan niin kuin tunteista. Ja just niin kuin se tietoisuus niistä tunteista. Ja totta kai psykologiaankin liittyy se. Mutta jotenkin se merkityksen tuntu ja semmoinen inhimillisyys ja ihmisyys ja semmoinen luonnollisuus ja semmoinen, että välillä musta tuntuu, että se psykologia vähän perustuu semmoiseen johonkin yhteiskunnalliseen konseptiin, että niin kuin vähän semmoinen stressimaailma on välillä myös, että nyt saadaan äkki kuntoon ja sitten taas takas töihin ja näin, että mun mielestä se on niin kuin ei pitäisi edes niin kuin päätyä semmoiseen tilanteeseen arjessa, että voimat menee ja
ja tälle, että sen takia nyt eletään mielenkiintoisia aikoja, kun on ihmiset oikeasti ihan burnoutissa ja ne hakee semmoista, niin monet sitten päätyy tähän osa-aikatyöhön, ja mikä on mun mielestä paljon niin kuin inhimillisempi ajatus, että nyt niin kuin se vanha yhteiskunta niin kuin on aika hankala, niin mun mielestä se osa-aikatyö 60% vaikka voisi olla ihan niin kuin normaali tulevaisuudessa, että mun mielestä vähän semmoinen japanilainen mentaliteetti, että tekee vähän kerrallaan ja niin kuin tekee vähemmän, niin luultavasti saa enemmän aikaiseksi, ja just sen takia, että se on taloudellisempaa tunteellisesti. Ja nyt tuntuu kyllä, niin kuin varmaan näkee vähän niin kuin naamastakin, että on ollut tosi väsynyt. Että. Mutta silti niin kuin kivaa, että menee eteenpäin asiat. Että se on psykologisesti ehkä kiva juttu justiin se, sitten, että, niin kuin, että asiat menee eteenpäin sen sijaan, että me vähän niin kuin vellotaan sellaisissa ongelmissa. Ja sitten tämmöisten diagnoosienkin se varjopuoli on se, että helposti me identifoidutaan niihin ongelmiin. Että me sen sijaan, että me niin kuin oltaisiin oikeastaan identifoitumatta yhtään mihinkään. Että tossa oli just yksi video, missä sanottiin tosi kauniisti mun mielestä siitä, että minä olen, kuka minä olen. Ja se, sille pitäisi olla niin kuin tilaa yhteiskunnassa, että meidän tässä ympäristössäkin, että me voitaisiin olla omia itsemme, että me ei tarvitsisi mukautua johonkin ihan järkyttäviin tilanteisiin, koska sitten me ei enää jossain vaiheessa enää olla ihmisiä, vaan me ollaan koneita. Et se on just, että me siinä videossa sanottiin siitä, että on tämmöinen niin kuin puu, missä niin kuin on ne kaikki asiat, mitä me niin kuin osoitellaan ja sanotaan, että mä oon isä, mä oon toi ADHD ja mä oon joku, että me niin kuin identifoidutaan niin moniin asioihin ja se, me kannetaan niin kuin mukanamme sitä, että sen sijaan, että me niin kuin oltaisiin vähän avoimempia sille, niin kuin mieli olisi vähän avoimempi sille konseptille, että mitä me oikeasti ollaan, että mehän ollaan vaan. Ei meidän tarvitse niinku identifoida meidän olemassaoloa mihinkään oikeastaan. Et